You're the only one who can stop me from becoming a monster. You're not a monster. I will be. If I kill all I love. All these nice things you showed me. Plague Tale, tai niin kuin meille päin sanotaan, rottapeli on, sanotaanko, kahden pelin sarja. Pelasin juuri tämän, ja tämän aikaisemman osan pelaamisesta on jo useampi vuosi aikaa. Nämä on periaatteessa vähän tämmöisen pienemmän pelitalon tuotoksia, kohtuullisen kuuluisia pelejä kuitenkin. Ja nämä on vähän pakko käsitellä peräkkäin osittain sen takia, että ne on jatko-osia, joiden tarina alkaa täältä ja loppuu tähän. Ja minun nähdäkseni tämä kaari todennäköisesti päättyy myöskin tähän, että tästä ei tule trilogiaa, vaikka siihen aivan varmasti kolmas osa tullaankin tekemään, mutta nämä on tällainen yhtenäinen ymmärrettävä kokonaisuus. Mutta jotta voin puhua tästä uudemmasta, mistä haluan, niin mun pitää pikkasen puhua tästä aikaisemmasta, jota nyt en aivan 100-prosenttisesti pidä lähimuistissani. Mutta siinä on kuitenkin hyvin oleellisesti taustatettu, että mistä näissä peleissä on kysymys. Eli käytännössä sä olet teinityttö, joka tässä 100 vuoden sodan aikana Ranskassa yrittää pitää hänen pienen veljensä elossa. Ja niillä on vastassa malliin aseistettuja ritareja ja kaikkea muuta tällaista. Ja se on juuri niin epätasapainoinen tilanne kuin olla ja voi. Eli käytännössä tämä ensimmäinen peli on semmoinen, että on hyvin lineaarinen. Tässä on suora tapa, eli tämä on käytännössä sarja patsleja, missä sä esimerkiksi päihität vihollisia ennalta määrätyllä tavalla, tai sinä kuolet, ja se on se koko sen pelin idea, eli se on patslepeli, jossa on tämmöisiä viholliselementtejä seassa. Ja se on semmoinen vielä, että siinä on vähän minulle ärsyttävänä piirteenä se, että kun pääsee eteenpäin, sitten siellä tulee näitä tällaisia upgrade-paikkoja, missä sä voit parantaa sun kamoja, niin se upgrade käyttää samoja resursseja kuin mitä sä käytät, kun sä ratkaiset niitä patsleja. Mikä tarkoittaa sitä, että jos sä haluat, että sulla on paremmat kamat, niin sä joudut oikeasti uhraamaan. Ja sitten samalla, jos sä oot huono pelaaja, niin kuin minä olen, niin sit sulla on yleensä vähän niitä resursseja, joita käyttää siihen upgradeen, ja se peli vähän niin kuin rankaisee. Ja mä en ihan täysin rakasta sitä pelifilosofiaa, missä sä saat pelimekaniikkaan helpotuksia siitä, että sä oot sillä, että sä oot hyvä pelaaja. Ja sä et tarvii niitä enää. Ja mä en tiedä, siinä on jonkinnäköinen tämmönen viesti, mikä siihen liittyy. Eli se tukee toki tuon tarinan teemaa. Eli maailma ei ole sinänsä kauhean reilu. Ja se on tavallaan aika karuakin, koska tämän pelin yksi tärkeimmistä tämmöisistä pelimekaniikoista on just se, että esimerkiksi sammutetaan vihollisilta lyhtyjä niin, että rotat syön. Ja täällä on tosiaan tämmöisiä rottia, joita tämä Hugo sitten kontrolloi. Tai no, me opitaan se itse asiassa tämän ensimmäisen pelin alussa. Eli aluksi me vaan yritetään puolustaa meidän veljeä sen takia, että kirkko haluaa tappaa sen. Ja loppupelissä meillä on sitten tämmöinen paha paavi, jolla oli jonkinnäköisiä rottatornaadoja. Anteeksi, epäselvä muisti, niin tosiaan mä oon pelannut tämän muutama vuosi sitten. Tein siitä kyllä jonkinnäköisen analyysinkin muistaakseni. Ja käytännössä sitten sen papin tai pahapaavin ideana on sitten se, että se ottaa ton Hugon kontrolliinsa ja sen avulla sitten hallinnoi. Eli se ei halua tappaa Hugoa, vaan tehdä jotain pahempaa, mikä on tavallaan semmoinen jännä twisti tässä ensimmäisessä pelissä, että on pahempiakin vaihtoehtoja kuin kuolema. Ja no, mä en tiedä, tämän ensimmäisen pelin teema aika hyvin meni tuohon otsikkoon, mikä sinänsä aika hyvä. Tämä on ensimmäinen osa ja sitten siinä on silti tämmöinen alapaketti Innocence, mikä vähän viittaa, että ne on ehkä suunnitellut jatko-osia ja muita, mutta niin kuin mä oon aina sanonut, otsikot on tärkeitä. Eli siinä vaiheessa, kun tämmöinen osaava pelintekijä tai muut tekee jonkun nimen jollekin, niin silloin sillä on tosi tärkeästi merkitystä. Eli Innocence, viattomuus viittaa just siihen, että me aloitetaan, me ei tiedetä mitään, me ollaan lapsia. Ja sitten tavallaan se, mitä meillä on vastassa, niin on sen antiteesi. Ja oikeastaan se, mikä sen antiteesi on, niin on Requiem. Ja Requiem,
se nimi on ehkä vähän jopa, sanotaanko, profetaalinen. Tämä on antiteesi sille ensimmäiselle pelille siinä mielessä, että tässä on koko sen pelin idea se, että hankitaan tietoa siitä rutosta. Eli tämä ensimmäinen on just semmoinen, että keskeisenä teemana on auktoriteetti ja luottamus, ja sä tarvit apua ja sun on luotettava joihinkin tämmöisiin isoihin tahoihin, ja sitten sun ei kannata. Ja se näkyy Amicia tässä jatko-osassa on silleen, että hän ei luota kehenkään ja hän tekee kaikki yksin ja hän vaan välittää Hugosta. Ja se on sellainen iso asia, minkä se on niin kuin oppinut tämän ensimmäisen pelin aikana. Ja siinä on tavallaan haasteena se, että kehen sä luotat ja mitä ne haluaa. Ja yleensä siitä ei seuraa mitään hyvää. Ja silloin tämä niin kuin loppuu aika toiveikkaasti siihen, just, että kun sinä taistelet kaikkien vaikeuksien läpi, niin sitten sinulla on se toivo ja sitten se toivo on se, että sä pääset semmoiseen paikkaan, missä on hyvät auktoriteetit, jotka tekee oikeita asioita. Ja se loppuu sen takia hyvin onnellisesti, rauhallisesti. Ja sitten meillä on Requiem, jonka nimi on vähän silleen, mitenkä sen sanoisi, profetaalinen. Ja tämän koko jutun ideana on se, että toivo on vähän niin kuin tämän veli, se on aika hauras asia. Hugo, come here! Sorry, child. The rats can't help you here. No! Such a fragile little thing. Ja periaatteessa tässä yritetään keksiä, että miten tämä Hugo saataisiin parannettua siitä rottasairaudesta, ja siinä on kaikki tämmöisiä perinteisiä teemoja, mitä tarinoissa on käytetty. Että Hugo näkee unessa tämmöistä fiiniksiä, joka sitten nousee ja sitten se ohjaa sen semmoiselle tietylle saarelle. Sitten siellä saari, se on tosi kiva, se on semmoinen, osa ei tykkää siitä, sanotaan näin. Ehkä sen takia, että se on tosi erilainen kuin tämä muu peli. Eli tämä koko peli on just semmoinen, että sä kävelet käytävää ja sulla on soihtu ja sä heität sen soidun pois, niin sitten rotat syö sut. Mutta sitten sun on pakko kävellä, että sä pääset sitä peliä eteenpäin. Sun on pakko kävellä semmoinen pitkä käytävä. Ja sitten sen käytävän toisessa päässä on semmoinen tyyppi, joka periaatteessa on ihminen. Se on vihollissotilas kyllä, mutta se ei ole semmoinen aggressiivinen tai muu. Ja teillä on siinä semmoinen dialogi sen kanssa. Ja tämä peli muutenkin tekee sitä, että tämä humanisoi viholliset. Eli kun sä tapat jonkun, niin se merkkaa jotain. Ja sä kävelet sen käytävän ja se soihtuu ajaa ne rotat sen sotilaan suuntaan ja sitten ne rotat syö sen, vaikka se ei niin kuin ole, sun on vaan pakko. Ja tavallaan niin kuin, tää on synkkä peli kuin saatana. Ja sitten siellä on semmoinen kokonainen saari, sä voit vaan kierrellä siellä ja siellä sirkat sirittää ja siellä ei yhtään ainutta taistelua. Ja mä olin silleen, että tää on näin rauhallinen, että mitä nämä tekee, että kun se on se lapsi, mitä ne palvoo ja muuta. Ja sitten siellä on se kaksi vuorta, mitkä siellä on. Mä ajattelin, että onko ne sitten niin tulivuoria ja että niinku uhraaks noin niinku lapsia jollekin pokejumalille tai jotain, että mitä kauheutta täällä tapahtuu. Koska siinä vaiheessa, kun Plague Tale antaa sulle Levity, niin sä tiedät, että se on olemassa vaan sen takia, että se tuhotaan ihan kohta. Ja sit se saaren kiertely siinä menee tosi kauan aikaa, kun sä katot, siellä on kaikkea miniputseleja ja muuta tällaista, mitä sä voit ratkoa ja saada lisää resursseja ja muuta. Ja sit niinku ei. Ja tavallaan se niin kuin rikkoo tavallaan semmoista tiettyä tämän tarinan tästä sisäistä henkeä, mutta se on tosi tärkeä, se on siinä keskellä tarinaa, niin mä itse tykkäsin, että se on tosi kivaa, että siellä on välistä tämmöisiä kauniita ja rauhallisia ja mukavia asioita, jotka myöskin kestää aika pitkään. Mutta tosiaan tässä ne sitten käytännössä oppii sen, että se koko se Phoenix-juttu on vale ja huijaus, eli käytännössä se saari, siellä on aikaisemmin ollut tosiaan tämmöinen samanlainen rottahenkilö. Ja sitten se rottahenkilö on erotettu siitä sen suojelijasta. Ja sitten se hajoaa siitä ja sitten sieltä on tullut tämä Justinianus Plague, eli tämmöinen Rooman aikana ollut semmoinen suuri rutto, mitkä tässä niin kuin tarinallisesti liittyvät voimakkaasti yhteen. Eli käytännössä tämä Hugo on vähän tällainen pelottava hahmo siinä mielessä, että se on sun pieni veli, se on tavallaan tosi avuton, sitten silloin ne helvetin rottavoimat, jotka on itse asiassa aika kamalia. Ja sitten sun pitää yrittää niin kuin pitää sitä rauhallisena. Ja sitten tavallaan se on just semmoinen, että sä et voi
se on samanaikaisesti jotain, jonka niin kuin semmoinen rauhallisena pitäminen vaikka valehtelulla ja muulla on semmoinen, mitä sä niin kuin joudut tekemään. Ja sitten sen samanaikaisesti se on sun pieni veli, se on sun pahin vihollinen ja sun paras ystävä samanaikaisesti. Ja se on jännä dynamiikka, minkä ne on laittanut tähän peliin, by the way. Ja sitten ne tosiaan oppii vaan sen, että se rottapoika kuoli yksin siellä kellarissa ja ei mitään tavallaan ratkaisua ole siihen ongelman. Ja sitten kaikki nämä tällaiset henkiin heräämisjutut ja muut, niin ne on enimmäkseen sen saaren tuoretta legendaa, jotka on osittain nojaa siihen, mitä siellä on niitä freskoja ja muita, ja niiden päälle on sitten maalattu tällainen tarina. Ja se tarina on olemassa lähinnä sen takia, että siellä on tämmöinen, sanotaanko, ylhäisherra, jolla on semmoinen vaimo, ja sitten se vaimo on vähän kilahtanut, sillä on ollut epämiellyttävä elämä. It's Plague Tale, there is no happy living there. Ja tavallaan se pitää sitä onnellisena ja antaa sille toivoa keksimällä asioita. Siinä on sellainen hauska kohta, kun se taistelee se Amicia sen ylhäisöherran kanssa siellä viinikellareissa. Ja sitten se sanoo, että hei, sä et tiedä yhtään mitään, että nämä asiat ei mene yhtään niin kuin sä sanot. Sitten sen ainut reaktio on vaan se, että hei, mä tiedän sen, koska mä keksin siitä suurimman osan. No, listen! You are all completely wrong about this! Your cult, everything! You're probably right. Because I invented most of it. And I did it for her. What? Emily. Her bloody parents broke her mind until she tried to take her own life. Poisoned her own body. So I brought her here, offered her this Child of Ember's story, and not only did she believe it, she turned it into hope for the people. Ja sillä ei ole väliä, koska sä et voi tiedottaa ihmistä valistuksen, jos se tietää, että se valehtelee, ja se valehtelee omasta mielestään hyvästä syystä. It's horrifying. Mut joo, tää peli loppuu siihen, että sä tapat sun veli, ja sun on tehtävä se itse. Eli tämä pelimekaniikka ei anna sulle vaan välipuhetta siitä, että nyt sulla on demo, mikä tulee, kun sä pääset riittävän pitkälle, vaan ei, siis se on mekaanisesti se sun veljes on siellä puussa, ja se ei edes taistele vastaan, se ei ole taistelukohtaus. Se ei tee sulle mitään varsinaisesti, mutta sun pitää itse käynnistää se linkomekaniikka, ja sun täytyy itse laittaa se kivi siihen linkoon, ja sun täytyy itse heittää se kivi. It's pretty rough, koska se, mitä sä oot tehnyt koko sen kaksi peliä, niin on se, että sä yrität estää sitä sun veljeä kuolemasta. Periaatteessa siis se alkaa siitä, että ne pahat papit yrittää tappaa sun veljen, ja sitten se loppuu siihen, että sä tapat sen itse. There's something very horrifying in that. Get back! You're still just goddamn rats! I'll burn you all! You want me to run away? So many times. Don't worry, I'll get them. You still won't back down, will you? It's up to them. I have no choice. You have a choice. But it scares you. Don't. I don't care. But I do. It hurts to see you fight like that. Like what? Like before. And each battle mattered. They still matter. They do. Stop coming! They won't. There! I get it! This is pointless! I surrender! I'm tired of all this! Too tired to fight! Ja jotenkin se niin kuin avaa aika paljon tämän maailman tematiikkaa. Ja se, mikä tässä niin kuin jännää, niin on se, että tämä käsittelee tosi paljon toivoa ja sitä, miten niin kun on kauheaa, kun sä jäät yksin, ja se on sellainen iso teema, mikä tässä on. Ja toinen on sitten tietysti se, että siellä on niitä semmoisia phoenix-lintuja, jotka on toivon symboli ja muuta. Mutta sitten täällä on semmoinen perkeleellinen patsle ihan loppupuolella peliä, missä sulla on koko sen peliajan opetettu, että hei, kato, tää peli menee sille, että sä seuraat tuota phoenixia, ja se osoittaa tohon suuntaan, ja sitten sä seuraat sitä, ja sitten sä löydät sinne, minne sun pitää. Ne käyttää sitä samaa mekaniikkaa siinä lopussa, mutta ne on vaan ympyrässä. Ja jos sä et niinku tajua, niin sä kierrät loputtomasti ympyrä niiden vitun feeniksilintujen kanssa. Sun pitää oppia se, että sä valitset vaan jonkun suunnan ja menet siihen päämääräsuuntaisesti.
se on se ratkaisu siihen patsleen. Ja tavallaan koko muu peli on sanonut, että seuraa noita lintuja ja sit sä opit silleen, että, niin kuin, että vittu ei sä et voi tehdä sitä. Ja sun on pelaajana pakko keksiä se tai sä kierrät vittu ympyrä ikuisesti. Ja tää on aika niin kuin jännä asia, koska tämän pelin teema ei olekaan enää se, että hei sinä tarvitset toivoa, toivo on hyvä asia. Vaan se on se, että jos toivo on illuusio ja se perustuu valheeseen, niin heitä se helvetti. Että ainut tie tämmöiseen niin sanottuun jonkinnäköiseen rauhaan ja niin kuin selviytymiseen on se, että hyväksyt ne asiat, mihin et voi hallita, mihin tää et voi hallita. Ja oman veljen tappaminen linkolla lienee aika dramaattinen tapa tehdä tämä. Amicia, we're here. I know. Yeah.